Ensimmäistä asioista, joka Rooman valtakunnasta puhuttaessa tulee monilla, ellei peräti useimmilla ihmisillä mieleen, ovat Rooman legioonat. Rooman voittoisat armeijat, jotka vuosisatojen ajan turvasivat valtakunnan suurvalta-aseman. Mutta mitkä seikat oikein tekivät Rooman asevoimista niin mahtavat? Tässä esityksessä käsittelen tätä Rooman sotavoimaa 5 tällaisen vahvuutta selittävän aspektin kautta. Lista ja esitys ei ole millään sorttia täydellinen ja nämä eivät ole missään erityisessä tärkeysjärjestyksessä. Mutta seuraavaksi siis vastauksen kysymyksen siitä, että mitkä seikat tekivät oikein Rooman asevoimista niin voimakkaat. Rooman sotilaallisen mahdin perusta olivat sen legionalaiset. Tässä on Rooman kaupungista tällaisia historian elävöittäjiä, jotka ovat pukeutuneet suurvalta-ajan legionalaisten varustukseen. Tässä esitelmässä tai esityksessä käsittelen nimenomaan nyt tätä suurvalta-aikaa, joka alkaa sieltä tasavallan aikakaudesta. Puunilaissotien myötähän Roomasta tulee läntisen Välimeren johtava suurvalta ja sitten myöskin koko Välimeren piirin johtava suurvalta, jatkaa sitten sinne kohti Rooman valtakunnan hajoamista. Mutta tarkastelun näkökulmana on siis nimenomaan suurvalta-ajan Rooman armeijan vahvuudet. Kuitenkin jos mennään historiassa vähän kauemmaksi taaksepäin, niin huomioarvoista on se, että Roomahan oli pitkään vain yksi Välimeren alueen kaupunkivaltioista. Siinäkin vaiheessa, kun se nousi johtavaa asemaa Italian nimimaalla, se ei ollut millään tavalla erityinen valtio Välimeren kulttuurien piirissä, ei sen sotilaallisen voimankaan osalta. Mutta Rooma alkoi erottua edukseen nimenomaan tasavallan aikana ja erityisesti sitten näiden 3 puunilaissodan myötä tapahtuneen kehityksen ja sen jälkeisten uudistusten myötä. Nämä puunilaissodat käytiin vuosina 264-241. Tämä ensimmäinen puunilaissota, joka todenteolla nosti Rooman läntisen Välimeren piirissä suurvaltojen joukkoon. Se oli moneltakin osin, ja palaamme tähän vähän myöhemmin, myöskin tällainen käänteentekevä vaihe Rooman sotilaallisen voiman kehityksessä. Toinen puunilaissota 218-201 oli erittäin tuhoisa suurvaltasota, ja tässä sodassa itse asiassa Rooma kävikin sitten jo tuhon partaalla. Itse kärsi raskaita tappioita ja Hannibal marssi sotajoukkoineen ja sotanorsuineen Alppien yli ja taisteli pitkään Italian niemimaan alueella ja uhkasi jopa Rooman kaupunkiakin siinä. Kolmas puunilaissota 149-146, se nyt ei ollut oikeastaan kuin piste iin päälle. Karthago oli tuossa vaiheessa heikentynyt voimakkaasti ja se oli oikeastaan tällainen tuhoamissota, jolla Rooman vanha vihollinen poistettiin päiväjärjestyksessä. Mutta nämä puunilaissodat, niiden myötä Rooma nousi suurvalta-asemaan ja vaikka pohja oli aiemmassa, niin nämä suuret uudistukset, joilla Rooman asevoimia kehitettiin, ajoitetaan sinne toisen vuosisadan ja ensimmäisen esikristillisen vuosisadan taitteeseen, jolloin muun muassa Gaius Marius uudisti asevoimia. Tälle kehitykselle puunilaissodat nousu suurvallaksi ja sitten vuosisadan taitteen sotilaalliset uudistukset, tälle rakentui se Rooman mahti. Mutta mitäs nämä palikat sitten olivatkaan? Ja monella tavallakin itsestään selväksi olen nostanut tässä esille taidon sotia. Kun katsotaan Rooman sotavoimaa, niin tähän kytkeytyy joukko elementtejä, jotka ovat erittäin tärkeitä Rooman menestyksen kannalta. Rooman sodankäynnin taito koostui koko joukosta elementtejä, mutta yksi sellainen ilmeinen ero Välimeren piirissä, mutta myöskin ylipäätään vanhan ajan armeiden osalta oli se, että kun tyypillistä oli tuon aikakauden valtakunnille ja kauan sen jälkeenkin se, että kuninkaalla tämä hallitsijalla oli verrattain pienet pysyvät sotajoukot ja sitten sotaretkeä, sotaa, puolustusta, hyökkäystä, mitä ikinä vartenkaan
koottiin sitten tilanteen mukaan armeija, niin tällaiset armeijat olivat sellaisia, että siellä oli enemmän tai vähemmän ammattimainen ydin, mutta isot massat oli koottu sitten joukoista, jotka eivät olleet mitenkään ammattimaisia sotilaita, tai esimerkiksi niin kuin vaikka Akemenidin Persian tapauksessa siellä saattoi olla hyvinkin taitavia sotureita, kun jotain paimentolaisia rekryttiin suurkuninkaan joukkoihin, mutta näitä ei ollut millään tavalla hitsattu niin kuin osaksi tätä laajempaa sotakoneistoa, niin Rooman vahvuus oli se, että Roomalla oli pysyvä armeija, legioonat palvelivat pitkään, ne oli pitkä koulutuskausi, pitkä palvelusaika. Ensimmäisen keisarin Augustuksen aikakaudella vakiinnutettiin sitten ihan virallisestikin palvelusajaksi 16 vuotta ja 4 vuotta reservissä. Aina legioona värvättiin kerrallansa ja sitten jotkut jatkoivat sitten niin sanottuina evokatiisotilaina ja pitempäänkin palveluksessa, mutta aina legionalaiset tavoite oli se, että legiona värvätään kerralla, koulutetaan valmiiksi ja miehet palvelevat loppuun saakka. Tämä 20 vuotta ja myöhemmin 25 vuotta kaiken kaikkiaan palvelusta, niin tämä oli todella pitkä aika. Suurvalta-ajan roomalaisessa sotilaskoulutuksessa ajateltiin usein, että legioona piti kouluttaa 3-4 vuotta, niin sitten kyseessä oli todellakin tämmöinen sotavalmis joukko. Koulutus oli hyvin monipuolista, se sisälsi marssiharjoituksia, linnoittamista, aseen käyttöä, joukkojen yhdessä toimimista ja niin edelleen. Ja tämä koulutustaso asetti jo pelkästään roomalaiset suureen etulyöntiasemaan. Vastustajista suurimman osan taistelijat olivat joko tällaisia puoliammattimaisia heimosotureita, joilla ei ollut kokemusta suurten sotajoukkojen yhteistoiminnasta yleensä, tai totaalisia amatöörejä ja vastustajien ammattijoukot olivat verrattain pieniä, niin se, että roomalainen rivimieskin oli koulutettu hyvin, niin toi todella suuren etulyöntiaseman. Roomalaiset saattoivatkin suurvalta-ajan huipussa laskea sen varaa, että vihollinen, jolla oli selvä ylivoimakaan, niin ei ollut roomalaisille yleensä mikään suuri uhka. Koulutus oli pitkä ja laadukas ja suhteessa vihollisiin nimenomaan tämä ero oli suuri. Rooman sodanjohto oli myöskin useimmiten verrattain taitavaa. Tässä ennen kaikkea nyt pitää verrata aina sitten näihin Rooman vihollisiin. Tosin pitää muistaa se, että tämä roomalaisten ylivertainen koulutus ja taitava sodanjohto sitten toisinaan johti tällaisen ylpistymiseen, niin kuin vaikkapa keisari Augustuksen aikaan, kun Varus johti legionsansa Germanian alueelle, niin Teutoburgin metsään tuhottiin useita legioonia. Siinä ei auttanut roomalaisten ylivertainen koulutus, kun komentajalla oli ylimielisyyttä eikä ymmärtänyt, että vastustaja ei aivan sellainen ollut kuin mitä he kuvittelivat. Ja sodanjohto myöskin ajan kuluessa myöskin ammattimaistui ja pitää muistaa se, että vaikka monella tavalla Rooman kenraalit usein olivatkin ikään kuin amatöörejä silloin tasavallan aikana ja varhaisen keisarivallan aikana, niin näillä oli kuitenkin tyypillisesti taustalla niin jo sotilaskoulutusta ja tehtäviä erilaisissa sotilas- ja siviiliviroissa siinä vaiheessa, kun he sitten menivät tehtäviin, jossa piti sitten sitä sotaa johtaa. Keisarikunnan aikana taas sitten yhä suurempi osa legionien komentajista oli sitten sotilastaustaisia, joka tarkoitti sitten ammattimaisuutta sen osalta. Ja legionat olivat myöskin pysyviä yksiköitä. Olen kirjoittanut tähän tämän ranskankielisen ilmaisun esprit de corps, joka tarkoittaa tämmöistä niin kuin ryhmähenkeä tai yhteishenkeä. Tämä merkitys on jokainen joukko-urheilulajeja harrastava tietää tämä jo hyvin omakohtaisestikin, mutta tämä yhteishengen merkitys oli suuri. Eli kun sotilaat palvelivat vuosikausia keskenänsä, niin nämä joukko-osastot hitsautuivat yhteen. Toisaalta sitten näillä legioonilla oli sitten myöskin se kunniakas historia. Joidenkin legionien historia tiedetään niin kuin vuosisatojen ajalta, jolloin näillä oli näitä omia traditioita ja tapoja, mainetta ja kunniaa. Ja nämä legioonat myöskin saivat niin tällaisia lisänimiä. Saatettiin nimetä uskolliseksi, kun olivat olleet keisarin puolella tiukassa tilanteessa. Tämä saattoi johonkin taistelumenestykseen tai tapahtumiin liittyä ja niin edelleen. Esimerkiksi kerrotaan nyt tämä legioonan nimeä, numerointia muista, mutta joka sai nimen tällainen fulminaatta, joka tarkoittaa tämmöistä niin kuin ukkosen jyrisevää tai vastaavaa, niin tämä liittyy tapahtumiin, jossa sitten ukkosmyrsky oli riittynyt ratkaisevalla tavalla siihen, että legionalaiset olivat menestyneet sitten vaikeassa tilanteessa, ja Salamat ja Ukkonenhan oli ylijumala Jupiterin
tunnusmerkki. Eli näillä legionilla oli se ryhmähenki, joka syntyi siitä, että samat miehet palvelivat vuosikausia yhdessä. Ja sitten tällainen kunniakas historia joidenkin legionien osalta mennään jopa tosiaan vuosisatojen ajalle. Että sieltä 300-luvun jälkipuoliskolta on tietoa legionista, jotka on perustettu tasavallan aikaan. Ja tämä sitten, että oli käytössä tämmöisiä pitkään palvelevia käytännössä vakinaisia armeijoita, sotajoukkoja, jotka harjoittelivat suurina joukkoina. Legionahan vahvuus ilman apujoukkoja nimellisesti oli yli 5000 taistelijaa, niin Roomalla oli kyky käyttää tämmöisiä suuria armeijoita, suuria sotajoukkoja yhdessä taistelukentällä, joka oli tuolla aikakaudella yleensä hyvin vaikeaa, ja ne sotapäälliköt, niin kuin vaikkapa nyt Aleksanteri Suuri, jotka todella pystyivät tällaisen kontrolloimaan ja saattamaan niin kuin suuria sotajoukkoja yhteistoimintaan, olivat poikkeuksellisia, mutta Rooman aikana sotataito kehittyi ja sotilaiden koulutus sille tasolle, että se mikä oli aikaisemmin ollut poikkeuksellista, oli roomalaisille tavanomaista toimintaa. Roomalaiset olivat myöskin erittäin taitavia linnoituksen rakentajia, he olivat rakentajia ylipäätään, roomalainen linnoitusteknologia niin oli keskeisessä roolissa, ja roomalaiset myös rakensivat paljon kenttälinnotteita, eli roomalaisille kuuluisa siitä, että marssilla oleva legiona aina varustautui leirissä sitten puolustustaisteluun. Tämä linnoitustaito niin näistä kenttälinnotteista, leirilinnoitteista, kun linnoitu isompiinkin vakinaisiin varuskuntien linnoituksiin, tämä oli hyvin tärkeässä roolissa, kun rajoja puolustettiin. Mutta myöskin nämä marssivat armeijat, tämä marssiva armeijahan oli antiikin maailmassa ja pitkään sen jälkeenkin erittäin haavoittuvassa asemassa. No, 2022 alkuvuonna Kiovaa kohti marssivat venäläiset saavat tästä myöskin sen osoituksen, että marssiva armeija on hyvin haavoittuva. Mutta että roomalaiset pystyvät tämä tässäkin tuomaan sitten se linnoitustaidon mukaan, kun kenttälinnoitteita rakennettiin. Mutta myöskin sitten roomalaiset olivat taitavia hyökkäämään linnoituksia vastaan, olivat ehdottomasti piiritystaidon mestareita ja pystyivät murtamaan sellaisia linnoituksia, mitä jotkut olisivat pitäneet valloittamattomina. Tämä piiritystaitoa tietysti avusti asianmukaisen teknologian käyttö. Toisin sanoen Rooma ja roomalainen sodankäyntitaito oli erittäin tasokasta ja korkealaatuista, usein jopa ylivoimaista, mutta voisin sanoa, että melkeinpä koko tämän suurvalta-ajan Roomalla oli tällainen suhteellinen yliote tämän sodankäyntitaidon ja joukkojen koulutuksen osalta suhteessa vastustajiin. Ja kun sitten tämä tilanne muuttui, Rooma ajautui vaikeuksiin, niin siellä on taustalla se, että kun mennään sinne myöhäisantiikkia kohti, niin Rooman asevoimien oma koulutus heikkenee, mutta nämä Euroopan suunnan vastustajat ovat omaksuneet sitten roomalaisia sodankäyntitapoja, eli tämä ero kapenee. Idässä taas tämmöinen melko lailla feodaalinen, vähän anakronistisesti sanoen, Parthia korvautuu sitten Persian valtakunnalle. Tämä Sassanidien Persia on taas keskusjohtoinen, tiukasti johdettu valtio, joka kykenee myöskin Rooman tapaan pitämään pysyviä armeijoita, pitkäaikaisesti suuria sotajoukkoja koossa ja kouluttamaan niitä. Eli kun se Rooma heikkenee, niin sitten tämä Parthian tilalle tuleva Persia puolestaan on valtakunta, joka nimenomaan taas sitten nostaa sitä omaa sotilaallista taitotasoonsa, ja suhteellinen ero kapenee sitten. Mutta suurvalta-ajalla nimenomaan sodankäyntitaito ja siihen liittyvät kyvykkyydet piirityssodankäynnistä alkaen sieltä rivimiesten taistelutaidosta sodanjohtoon. Tämä toi Roomalle merkittävää etua. Toisena tekijänä olen nostanut sitten tähän logistiikan. Mikään armeija ei voi taistella, ellei sen ruokahuollosta pidetä huoli. Mitään armeijaa ei voida varustaa ilman, että taustalla on sellainen koneisto, joka toimittaa tarvikkeet, aseet ja muut sotavoimille. Mikään armeija ei voi myöskään taistella tehokkaasti, jos ei pysty siirtymään paikasta toiseen. Rooman sotilaallisen voiman yksi niistä isoista tekijöistä, ja jälleen kerran sellainen, mikä asetti sen erityisaseman suhteessa muihin, oli monelta osin aivan ylivertaiset logistiset kyvyt. Rooman tieverkostolla oli suuri merkitys ihmisten ja tavaroiden ja kaupankäynnin näkökulmasta, mutta ennen kaikkea nämä Rooman tieverkostot palvelivat asevoimia. Rooma pystyi näiden teiden ansiosta, kun tämä yhdistetään niihin marssimaan totutettuihin joukkoihin, siirtämään tuolle aikakaudelle poikkeuksellisen nopeasti sotilaita paikasta toiseen. Käydä jopa useita yhtäaikaisia suuria sotia. Legionia marssitettiin, pitkiä marsseja, joukot, joita oli harjoitettu vuosikausia ja totutettu raskaisiin ja pitkiin marsseihin, pystyivät myös tällaisen tiukan paikan tulemaan. Tämä tieverkosto mahdollisti
poikkeuksellisen nopeat siirtymiset. Mennään itse asiassa sinne reilusti uudelle ajalle ennen kuin mitään vastaavaa kykyä projisoida voimaa sitten pitkän matkan päähän Euroopassa syntyy uudelleen. Tieverkostot ja kyky liikuttaa joukkoja olivat merkittävät. Välimerihän Mare Internum, sisämeri roomalaisille tai Mare Nostrum, meidän meremme, se oli myöskin siinä valtakunnan keskellä. Tämä helpotti logistiikkaa, koska ennen höyryvoiman käyttöönottoa niin maareittejä pitkin oli hyvin raskasta kuljettaa mitä isompaa tavaraa ja esimerkiksi elintarvikkeiden kuljetus pitkien matkojen päähän oli hyvin vaikeaa. Tämä Välimeri ei ollut oikein missään valtakunnan alueella hirvittävän kaukana näistä Rooman rajoista ja Pohjois-Eurooppaan, kun mennään Brittein saarille, niin sielläkin oli näitä meri- ja jokireittejä käytettävissä. Toki siellä ne haasteet olivatkin sitten suurempia, mutta Välimeri tämän Rooman valtakunnan sydänalueiden näkökulmasta sijaitsi siellä keskellä ja sitä voitiin käyttää logistisiin tarpeisiin. Tarvittaessa voitiin verrattuna nopeastikin laivoilla siirtää joukkoja, tosin huomioiden sen, että ison osan vuodestahan purjehtiminen oli vaikeaa ja riskialtista, jolloin sitä kartettiin. Mutta meriyhteydet olivat tärkeitä ja erityisesti raskaampaa tavaraa, kun kuljetettiin paikasta toiseen, niin rooli oli hyvin suuri. Tieverkosto ja Välimeri mahdollisti joukkojen nopeat siirtymiset. Rooma myöskin rakensi kattavan tukikohtaverkoston siellä, missä rajat olivat uhanalaisempia, linnoituksia oli enemmän. Ja näiden yhteyteen sitten varastoitiin tarvikkeita sodankäyntiä varten. Ja taas tämä logistinen etevyys ja kauppaverkostot ja muut auttoivat siinä, että Rooma pystyi varustautumaan sotaan hyvin pitkäjänteisesti. Isoja sotaretkiä erityisesti sinne idän suunnalle saatettiin valmistella useita vuosia, tehdä pohjatöitä, lähettää tiedustelijoita, koota asevarastoja, koota joukkoja. Kun esimerkiksi Severusten dynastia valmistautui Parthian vastaisen sotaan, niin perustettiin 3 erillistä uutta legioonaa, joita koulutettiin ja haluttu viedä mistä näitä varuskuntalegionia, vaan Legio Parthicaa 1, 2 ja 3 perustettiin tätä sotaa varten ja koulutettiin alusta alkaen nimenomaan taistelevan parthialaisia vastaan. Tämä logistinen aspekti, joka siis sisälsi myöskin tämän kyvyn tuottaa joukkoja, niin kuin nykykielellä sanottaisiin, oli hyvin keskeisessä roolissa. Sotatarvikkeita tuotettiin keskitetysti isoissa tuotantopaikoissa, mikä muuten oli Roomassa erikoisuus, että myöhäisantiikkia kohden, niin mennään sitten, että tulee tämä valtion rooli merkittävämpään rooliin, mutta nämä oli suurelta osin ja tyypillisesti yksityisiä toimijoita, joilta hankittiin tarvikkeita. Rooman asevoimat myös standardoivat asioita teiden leveydestä, vaunujen akselin väliin ja muuhun vastaavaan, mikä helpotti tätä logistista puolta. Logistiikka, kyky liikuttaa joukkoja ja tarvikkeita, joukkojen tarvitsemia tarvikkeita sekä valmistautua jopa vuosien ajan tuleviin ponnistuksiin, niin nämä olivat keskeisessä roolissa. Ja kun tämä puoli sitten heikkenee, Rooman sisäiset kauppaverkostot purtuu, tieverkosto rapautuu, kyky organisoida talouden voimavaroja ja sodankäynnin palveluksen heikkenee, niin tämä kulkee käsi kädessä sen valtakunnan heikkenemisen kanssa. Näemme kartan, jossa on merkittynä näitä Rooman valtakunnan tärkeitä kaupunkeja, toki hiukan itse asiassa anakronistisesti, sekä sitten näitä tärkeimpiä tiereittejä. Ja näemme sen, että roomalaiset rakensivat oikeastaan tieverkostoja kaikkialle, ja myös tämä Välimeren piiri oli melko lailla melkeinpä ympäri kuljettavissa teitä pitkin, lukuun ottamatta aivan läntisimpää päätä. Teitä rakennettiin myöskin sieltä keskusalueelta kohti laita-alueita, ja näiden reittien tehtävä oli nimenomaan palvella ennen kaikkea sotilaallisia tarkoituksia, vaikka ne samalla sitten vahvistivatkin myös kaupankäynnin mahdollisuutta. Tässä on puolestaan sama kartta ja siihen merkitty nämä avomerireitit, jotka lukuun ottamatta myöhään syksyllä alkanutta purjehdustaukoa, joka jatkui sitten kevään puolelle, olivat käytettävissä. Tämän lisäksi tietysti roomalaiset käyttivät isompia jokia ja rannikkopurjehduksia, mutta nämä avomerireitit olivat sellaisia, joilla pystyttiin hyvinkin nopeasti oikaisemaan tarvittaessa.
Tosin pitää muistaa, että tämä merien sulkeutuminen talvikaudella, se ei ollut millään tavalla totaalista. Ennen kaikkea se muuttui paljon paljon vaarallisemmaksi, myrskyiseksi ja ennalta arvaamattomaksi. Mutta jos suuria riskejä voitiin ottaa, niin silloin myös talvisin pystyttiin purjehtimaan. Ja Rooman historiasta löytyy sitten tällaisia talvisen purjehduksen riskejä, jotka ovat toisinaan sitten realisoituneet suorastaan katastrofaalisiksi tapahtumiksi ja toisinaan sitten on pystytty talvikaudellakin tekemään merkittäviä siirtoja. Tuossa mainitsinkin tästä roomalaisten linnoitusten rakentamisesta. Tässä näkyy sitten vuodelta 117 välähdys läntisestä valtakunnasta Brittein saarilta ja Galliasta ja niin Germanian rajaseudulta ja niin edelleen. Nämä mustat täplät täällä ovat näitä linnoituksia. Ja tässä näemme hyvin sen, että linnoitukset rakennettiin nimenomaan sinne rajaseudulle, mutta esimerkiksi tämä Britannia, joka oli sisäisesti levotonta, siellä näitä linnoituksia oli hajanaisemmin. Manner-Euroopan puolella taas sitten linnoituksia oli vähemmän, ja itse asiassa nämä syvemmällä valtakunnan alueella olevat rajoilta kauempana olevat linnoitukset, näistä monet olivat sellaisia, mitä voisi nykykielellä kutsua logistiikkakeskuksiksi. Suurempia talvileirejä, varastoja, varastopaikkoja ja sellaisia, missä sitten pidettiin reservijoukkoja, jos sitten jollain rajaseudulla tilanne muuttuisi uhkaavammaksi. Kolmantena vahvuutena sitten ehdottomasti Rooman valtakunnan suuret resurssit. Sodankäyntitaito, koulutus ja logistiset kyvyt ovat ehdottomasti tärkeitä suurvallan näkökulmasta, mutta jos ei ole käytössä suurvallan resursseja, niin eihän niille mitään suurvallan lopputuloksia saada. Nämä logistinen kyvykkyys ja sodankäyntitaito, niistä saatiin sitten paljon irti, koska Roomalla oli valtavasti resursseja. Rooma oli yksi maailman väkirikkaimmista valtakunnista, joidenkin arvioiden mukaan huipussa jopa maailman väkirikkain valtio. Sieltä pystyttiin värväämään sotajoukkoja ja työvoimaa, mitä suurvalta-armeijan ylläpito tarvitsi. Huomioimme sen, että siis kun legioonassa oli nimellisesti reilu 5000 taistelijaa, niin se legionan tarvitsemat muut palvelut ja hyödykkeet ja muut, niin siihenkin tarvittiin nelinumeroinen määrä porukkaa tuottamaan nämä. Niin tämä suuri väestö mahdollisti sitten suuren määrän sotavoimaa ja tukevia rekrytoinnin ja ylläpidon. Toisaalta sitten talouden resurssit saatiin tehokkaasti käyttöön, kun oli olemassa tehokas virkamieshallinto ja verotuskoneisto, jolla ne yhteiskunnan resurssit saatiin paremmin käyttöön. Ja Rooman talous, joka oli vahva. Tämä talous alkoi sitten myöhäisantiikkia kohde yski, ja Rooma menetti Daakian kultakaivokset, Rooman kauppayhteydet häiriintyivät ja niin edelleen, ja kauppatase oli kroonisesti pakkasen puolella, mutta tämä vahva talous, suuri väestö, tehokas verotus, nämä mahdollistivat, että sotavoimilla oli niitä resursseja käytössä. Ja toisaalta sitten niitä resursseja saatiin myöskin, kun värvättiin joukkoja sitten vierailta mailta ja valtakunnan ulkopuolisiltakin alueilta pystyttiin hankkimaan joukkoja ja käyttämään niitä. Ja toisaalta sitten, kun valtakunta oli todella laaja, niin oli näitä paikallisia sotavoimien tyyppejä, joita voitiin käyttää sitten paikallisiin olosuhteisiin tai sitten kuljettaa paikasta toiseen, niin kuin vaikkapa sieltä nykyisen Belgian alueelta saatiin taitavaa ratsuväkeä, jotka olivat tottuneita jokien ylitykseen, hyvin kätevää nykykielellä tämmöisiä amfibiojoukkoja. Lähi-idän suunnalla puolestaan sieltä värvättiin ratsujousiampujia Kaukasus Lähi-Itä-sektorilta ja niin edelleen Pohjois-Afrikasta myöskin sitten tällaista kevyttä ratsuväkeä. Eli laaja valtakunta resursseineen ylipäätään mahdollisti sitten näiden legionalaisten värväyksen, jotka olivat siis kansalaisia, mutta myöskin nämä erilaisista olosuhteista olevia joukkoja, joita voitiin käyttää sitten erilaisissa tilanteissa. Ja kaiken perustana vahva talous, jonka resurssit saatiin tehokkaasti käyttöön, kun verotusjärjestelmä toimii ja niin edelleen. Mutta kun talous alkaa yskiä 200-luvun kriisin myötä, yhtenäinen talous heikkenee, niin alkavat ne sotilaallisetkin vaikeudet sitten siinä samalla. Neljäntenä sitten seikka, joka kytkeytyy näihin kaikkiin kolmeen edelliseen, mutta ennen kaikkea logistiikkaan ja resursseihin. Roomalla oli poikkeuksellisen hyvä kyky mobilisoida suuria määriä joukkoja ja ylläpitää vahvaa suurta armeijaa.
Kun Rooman suurvalta-asemaa rakennettiin tasavallan aikana, niin Rooma kärsi todella raskaita tappioita ja erityisen raskaita tappioita nimenomaan näissä kahdessa ensimmäisessä puunilaissodassa. Rooma kärsi varsinkin toisessa sodassa sellaisia tappioita, että suurin osa, ellei peräti kaikki muut Välimeren valtiot olisivat sellaisen tappioiden jälkeen anelleet rauhaa, mutta Roomalla oli kyky saada liikkeelle todella suuri määrä miespopulaatiosta asevoimiin. Alkuvaiheessa kyse oli nimenomaan kansalaisarmeijasta, jossa kaikilla oli velvollisuus värvättäessä palvella sotavoimassa. Tässä voisi sanoa, että Rooma onnistui tuomaan sellaisen Välimeren vanhan kaupunkivaltiomeiningin. Näillähän monilla oli nimenomaan kansalaisarmeija suuremman valtion käyttöön, joka mahdollisti sen, että Rooma pystyi nostamaan uusia legionia palvelukseen tuhojen jälkeen, jotka olisivat muilla valtioilla olleet mahdottomia korvata. Ja kun sitten valtakunta kasvoi, taloudelliset resurssit kasvoivat, väestöä oli enemmän, niin tämä sama kyky sitten laajeni, vaikkakin sitten vähitellen siirryttiin ammattimaiseen armeijaan, jossa nimenomaan sotilasuralle lähtenyt väestö, joka tyypillisesti oli maaseudun maatonta väestöä ja kaupunkien työväestöä, korvasi sitten tämän vanhan valtakunnan armeijan, jossa se tyypillinen sotilas, ainakin ihannetasolla, oli vapaa talonpoika. Ja toisaalta sitten tähän armeijaan kytkeytyy myös se, että Rooman sotavoimastahan karkeasti sanottuna puolet tällä kultakaudella oli ei-kansalaisista koostuvia niin sanottuja apujoukkoja. Nämä apujoukkojen sotilaat värvättiin sitten näistä muista kansoista, jotka eivät olleet ja sellaista väestöstä, jotka eivät kansalaisia olleet. Ja keskeisenä porkkanana oli se, että kun kunniallisesti palvelet asepalveluksesi loppuun legionia apujoukoissa, jota armeijan vahvuudesta tosiaan laskennallisesti puolet oli, niin lopussa sitten kun palvelus päättyy, niin saat kansalaisuuden. Tämä mahdollisti sitten näiden joukkojen rekrytoimisen myös sitten ei-kansalaisten keskuudesta, ja kun Rooman kansalaisuus oli haluttu asia, niin näitä tulijoita oli sitten paljon. Severusten dynastian aikakaudella sitten 200-luvulla luovuttiin tästä, kun päätettiin, että kaikki vapaat asukkaat ovat Rooman kansalaisia, ja tältä osin sitten se kannustin myöskin poistui, ja 200-luku nyt oli muultakin osin sitten valtakunnan vaikeuksia ajautumisen aikakautta. Tämä kansalaisuus oli tärkeä kannustin, ja sitä myötä sitten saatiin joukkoja, ja tämähän myöskin sitten tämä Rooman armeijassa palvelu kansalaisuuden saamiseksi myös palveli sitten tätä valtakunnan latinalaistamistakin. Toisaalta sitten tätä mobilisointia ja joukkojen liikekannallepanoa vahvisti myöskin se, että iso osa sotilaistahan eläköityessään sai sitten tämän eläkestipendinsä maaplänttinä. Maatila perustettiin ja hänelle annettiin maa-aluetta tähän varten, niin tätä myöten perustettiin näitä niin sanottuja sotilaskolonioita. Monen eurooppalaisen kaupungin starttihan tällaisissa on, niin näillähän oli sitten näillä entisillä sotilailla myöskin siinä paikallispuolustuksessa rooli, ja nämähän myös palvelivat sitten, olivat velvoitettuja palvelemaan myöskin reservissä. Tämä eläköityminen roomalaisille sotilaalle, siinähän oli kaksi tietä sitten lopussa, kun kunniallisesti oltiin palveltu, joko tällainen eläkestipendi, könttäsumma raha tai maapläntti. Ja kun nämä sotilaat tulivat sieltä yhteiskuntaluokista, joilla ei sitä maaomistusta ollut, niin näillä oli merkittävä syy, miksi se oli niin kuin houkuttelevaa. Palvelemalla armeijassa saatoit sitten saada vielä sitten uuden elämän ja uraan sitten palveluksen jälkeen, joko suuri summa rahaa tai useammin sitten maatilaa, joka oli monelle hyvin tärkeä seikka. Pitää myös muistaa se, että suurvalta-aikakaudellahan roomalaisen sotilaan kuolinriski ei ollut siviiliin nähden mitenkään erityisen korkea. Ja monia arvioiden osalta itse asiassa arvioitu sitä, että kun roomalainen sotilas vähälle parikymppisenä armeijaan liittyi, niin oli se palvelusaika 16 vuotta tai 25 vuotta, niin sotilas selvisi siitä todennäköisemmin hengissä, kun sitten tavallinen ihminen, varsinkaan sitten kun huomioi, että mistä yhteiskuntaluokista nämä tulivat. Sotilailla oli kuitenkin käytössään aikakaudelle melkeinpä paras mahdollinen lääketieteellinen huolto. Sotilailta äärimmäisen harvoin loppui ruoka tai oli edes erityistä niukkuutta. Sotaleireissä Rooman suurvalta-ajalla oli myöskin hyvä hygieniataso ja kulkutautien määrä oli verrattain vähäinen. Toki sitten toisen vuosisadan loppupuolella niitä iskiä armeijista pahoin kärsivät, mutta että se sotilaelämä ei ollut sillä tavalla vaarallista, kun se usein mielletään, ja siviilielämä oli usein sitten
usein sitten jopa vaarallisempaa noin niin kuin selviytymisen näkökulmasta. Toki sitten sillä oli suuri merkitys, että missä palvelit ja missä sotilasosastossa, ja jotkut yksiköt saattavat kärsiä hyvinkin raskaita tappioita samalla kuin Rooman armeijan pääosassa kuitenkaan tällaista ei tapahtunut. Mutta siis asepalveluksen haluttiin. Ja tämä sitten näkyy siinä, että kun sitä väkeä oli saatavilla, niin Rooma pystyi sitten käymään useitakin yhtäaikaisia sotilasoperaatioita. Yksi keskeinen vahvuus siis oli se, että pystyttiin ylläpitämään suuria armeijoita ja armeija halusi porukkaa ja oli se logistinen ja organisatorinen valmius myöskin sitten värvätä joukkoja suuria määriä ylläpitää tällaisia joukkoja. Ja kuten jo monta kertaa sanottu, niin 200-luvun kriisin myötähän tämä sitten osaltansa heikkeni, vaikka itse asiassa Rooman armeijan sotilaallinen vahvuus on niin kuin päälukuna saavuttaa vasta sitten 300-luvulla sen huippunsa. Tosin siinä vaiheessa sitten jo koulutustaso ja tietyltä osin varustelutasokin on heikentynyt siitä, mitä se huipussa oli, ja ennen kaikkea verrattaessa sitten Rooman vihollisiin. Viimeisimpänä, mutta ei missään mielessä vähäisimpänä ja taaskin sellaisena itsestäänselvyytenä, jota ilman tilanne olisi aivan toisenlainen ollut, oli se, että Rooman armeija oli oppimis- ja sopeutumiskykyinen. Tämä tarkoitti sitä, että kun Rooma laajeni ja kohtasi uudenlaisia tilanteita ja vihollisia, niin Rooma omaksui sitä varustusta, taistelutapoja ja joukkotyyppejä sitten muualta. Esimerkiksi kun katsotaan sitä roomalaista sotilasta, niin heillähän ennen tätä raskaampaa levypanssaria lorica segmentata käytössä oli rengaspanssaripaita, mitä todennäköisemmin kelttiläinen innovaatio. Roomalaisten kuuluisa miekka gladius oli itse asiassa miekkatyyppi, joka oli kotoisin sitä Iberian niemimaalta, eli nykyisen Espanjan alueelta. Ja kun sitten vaikkapa Rooma idässä kohtasi sitten näitä kuuluisia partialaisia jousimiehiä, niin on mahdollista, tätä ei toki aivan varmasti tiedetä, että tämä levypanssari, josta näette esityksen alussa kuvan lorica segmentata, että se olisi ollut vastaus tällaisen uudenlaisen vihollisen aseisiin, kun se vanha rengaspaita ei suojannut partialaisilta nuolilta, joissa vielä usein oli kiinalaisesta teräksestä valmistetut kärjet. Voi tosin olla mahdollista, että tämä lorica segmentata puolesta levyharniska sen käyttöön yleistyminen kytkeytyy siihen, että kun Rooman sotilastalous kehittyi, niin se soveltui tällaisen massatuotantoon tällaisissa isoissa työpajoissa sitten paremmin, ja kun hinnalla ei niin ollut väliä, niin se lorica segmentata oli tällaisessa tilanteessa sitten hyvä. Tai sitten yhdistelmä sitä, että sillä saatiin harniska, joka toimi paremmin näitä idän jousiampujia vastaan, ja joka soveltui myöskin tällaiseen massatuotantoon tilanteessa, jossa taloudellisia resursseja oli paljon. Rengaspanssaripaidathan sitten palaavat käyttöön myöhemmässä vaiheessa uudelleen. Tähän on todettava se, että nykyihmisen näkökulmasta tämä ei ole sillä tavalla itsestään selvää, mutta rengaspanssaripaidan valmistus ei vaadi teknologisesti niin korkeata osaamista ja hyvinkin niin kevyillä työkaluilla pehmeästä raudasta sellaista on mahdollista valmistaa, ja rengaspanssaripaidan kunnostus myöskin kenttäoloissa on verrattain helppoa, kun taas sitten tällainen levyharniska on teknisesti haastavampi, mutta sellaisia voidaan massatuottaa sitten, jos osaamista ja resursseja on paljon, niin, ja esimerkiksi vaikka metallin hinnalla ei niin ole suurta väliä. Toisaalta sitten tämmöistä nopeasta innovaatiosta myöskin sitä idän suunnalta, kun Rooma siellä kohtaa sitten nämä viholliset, jotka käyttävät ratsujousiampuja ja raskasta ratsuväkeä, joka tietyllä tavalla edeltää tätä ritaarijärjestelmää sitten tämmöisen taistelukentän toiminnan näkökulmasta, niin Rooma liittolaistensa kautta ottaa sitten käyttöön myöskin nämä tällaiset ratsujousiampujat ja sitten myöskin raskaan ratsuväen. Toisaalta sitten se, missä nämä roomalaiset ja latinalaiset itse ihan toimivat, on tämä puunilaissodat, kun ensimmäisessä puunilaissodassa sitten Rooma huomaa, että he ovat itse tällainen mantereinen valta, jolla ei käytännössä ole mitään isompaa sotalaivastoa ollenkaan, ja vastassa onkin tämmöinen kauppavaltio, jolla on suuri sotalaivasto ja palkka-armeija, niin roomalaiset rakentavat hyvin nopeassa ajassa ja opettelevat sotimaan merillä tämän laivastonsa. Tarina kertoo, että puunilainen sotalaiva päätyy roomalaisten haltuun sitten, ja mallia kopioimalla sitten roomalaiset rakentavat tämän sotalaivastonsa. Ehkäpä tällainen tarinan muotoon kerrottu anekdootti, mutta todellisuus on se, että Rooma hyvin lyhyessä ajassa rakentaa itselleen laivaston, jollaista sillä ei ollut. Ja innovaationa sitten vie sitten maasodan käynnin merille. Roomalainen keksintöhän on tällainen valtaussilta, joka
laivaan laitetaan kyytiin ja voitiin täräyttää sitten piikillä vastustajan laivan kanteen kiinni ja sitä siltaa pitkin sitten sotilaat pystyvät hyökkäämään vihollisen laivaan. Tätä ennen tällaista laivojen valtausta ei ollut harjoitettu. Roomalaisilla oli siis kyky ottaa uutta sodankäyntiteknologiaa haltuun, mutta sitten taas samalla tavalla myöhäisantiikkia kohden kun tullaan, niin tämä roomalaisten innovatiivisuus heikkenee ja vähenee. Enää tällaista samankaltaista niin kuin toimintaa ei ole, jossa roomalaiset keksisivät uusia toimintatapoja, joilla aivan vähennetään rajusti sitten näitä uudenlaisten tilanteiden haasteita, ja toki taustalla ovat nämä muutkin ongelmat. Mutta tässä ovat nämä 5 suurta elementtiä, jotka muodostivat sen pohjan, jonka varaan tämä Rooman suurvalta-ajan monella tavalla jopa ylivertainen sotakoneisto rakentui. Mutta lista ei ole tosiaankaan täydellinen, eikä tätä pidä ottaa minä sellaisena, että nämä ovat tässä ehdottomassa tärkeysjärjestyksessä. Mikään ei ole ikuinen ja sellainen ei ollut myöskään Rooman asevoimien vahvuus eikä suurvalta-asema. Rooma jaettiin 395. 20 vuotta myöhemmin Rooma oli jo kertaalleen ryöstetty. Länsi-Rooma alennustilassa ja heikkeni nopeasti. 476 sitä ei ollut enää olemassakaan. Ja kun hiukan jälkiviisastellaan, niin voidaan todeta, että nämä 5 elementtiä, jotka sieltä armeijan mahtavuuden perustasta löytyivät, niin nämä olivat juurikin heikentyneet ja jopa osittain menettäneet merkityksensä, niin siinä samaan tahtiin sitten tämä länsikin romahti. Ja puolesta kun katsotaan sinne Itä-Rooman suuntaan, eli Byzantin suuntaan, niin Byzanttihan kestää vielä 1000 vuotta ja on aivan uudenlaisessa kukoistusvaiheessa sitten myöhäisantiikin ja varhaiskeskiajan aikana. Ja siellä yksi keskeinen seikka on se, että nämä yleisroomalaiset vahvuudet, mitkä asevoimilla olivat, niin monelta osin jatkoivat sitten elämänsä idässä. Kiitän mielenkiinnosta. Tässä sitten lopussa on 3 videota, jotka liittyvät antiikin historiaan, joiden katsomista suosittelen itse kullekin vahvasti. Ja laittakaa kanava seurantaan.